Jos oot joskus yrittänyt muuttaa sun elämää ja se muutos on kestänyt viikon tai kaksi ja sitten asiat on palannut ennalleen, niin tämä jakso on just sulle. Jees, eli lähdetään purkamaan muutosta auki. Ja aihehan on siis todella semmoinen mielenkiintoinen ja yhtä ja oikeaa vastausta ei ole. Eli yksilöitä kun ollaan, niin se lähtee aina sieltä yksilöstä se. Ja tässä jo mainitsen sen, että tärkeintä on myös, että jos ottaa vaikka muutoksen mahdollistamiseksi jonkun valmentajan, niin valmentaja ymmärtää sinua alusta lähtien. Ja tosiaan, kun ajatellaan, niin se muutoksen tarvehan tulee yleensä jostain niin kuin esimerkiksi ulkopuolisesta ärsykkeestä, että näet vaikka sosiaalisessa mediassa jotain tai keskustelet kaverin kanssa tai ihan mitä näitä virikkeitä nykypäivänä onkaan tai haluat niin kevyemmän olon, lisää liikkuvuutta, unenlaatua paremmaksi ja oot tehnyt pienimuotoista Google-tiedustelua tai kuullut kaverilta suosituksia vaikka valmentajasta. Ja ihan kun lähdetään liikkeelle, niin semmoinen klassinen mokahan on se, että lähdetään siihen muutokseen, otetaan vaikka se pikaohjelma netistä jolla saadaan niin kuin treenit käyntiin, mutta sitten ei ole tavallaan semmoista niin kuin taustatukea tai seurantaa, että mitä missä ja milloin tapahtuu. Ja kaikki ei tiedä. Sekin voi olla, että otat vaikka jonkun yhdistelmäsalitreeniohjelman ja siinä on hyvät markkinointitekstit, että kun teet tätä 3-4 kertaa viikkoa ja tälleen, niin tulet pääsemään rasvanpolttotavoitteeseen tai lihasmassan lisäykseen. Mutta sitten siihenpä se sitten jääkin. Ja monestikin niin ihan jos otetaan semmoinen esimerkki, että lähdetään vaikka tämmöistä kehonmuokkausta miettimään sillä tavalla, että halutaan lisää liikkuvuutta ja pitäisi päästä vaikka kehon kiputiloista eroon, niin monesti ne rehelliset jutut vastaan tulee siinä, että ohjelmat ehdottaa, että no niin, että 3-4 salitreeniä viikkoon ja sit käyt joka päivä lenkillä, niin siitä se niin kuin se ura urkenee niin sanotusti. Ja siinähän niin jos ajatellaan, että olet vaikka tilanteessa, että olet ollut niin kuin passiivinen, että on harrastanut liikuntaa viimeisen 3 kuukauden aikana, niin et ole vaikka käynyt 15 minuutin lenkeillä etes, niin kun, että olet ollut todella passiivinen vaikka istumatyössä ja muussa. Ja siihen kun aletaan takoumaan kovaa vaikka kuntosaliharjoittelua tai sitten ja lisäksi sitten niin aerobisia, juurikin vaikka juoksukävely, niin sitä äkkiä ajattelee, että tämä on hyvä asia, että nyt Irmelin elämä lähti uuteen nousuun, että käyrä on vaan niin kuin ylöspäin. Niin siinä tulee se ongelma, että kun me ollaan kokonaisuus ja meillä on lihaksisto, jokaisella yksilöllinen aineenvaihunta ja ravintotottumukset ja muut, ja sitten sillä pohjalla on vielä niin kuin hermosto, eli hermostohan reagoi niin kuin tosi vahvasti niin kuin ärsykkeisiin ja ihan stressi ja työt ja kaikki muut. Ja sitten kun ajatellaan tuommoista niin fyysistä aktiivisuutta, niin se hermosto ei pysy mukana, lihakset ei pysy mukana ja sitten kun ajatellaan, niin sitä vaikka sen viikon pari voi jaksaakin, että menee tai parhaimmillaan kuukauden niistä, että treenaa 3 kertaa viikkoon ja sitten käy lenkillä, mutta sitten tulee yleensä se tolkun droppi, eli siinä on niin kova ärsyke keholle ja sitten siinä on vielä alussa täräytetty ravintopuoli uuteen uskoon ja tosiaan ne aerobiset, niin siinä on jo 3 elementtiä, että on niin aerobiset, eli lenkkeily, sitten kuntosali,
ja sitten ravinto, niin siinä on jo 3 isoa pilaria. Eli niin tämä on semmoinen juttu jo, että alussa niin ihan kannattaa lähteä niin kuin yksistä pienistä asioista liikkeelle, että lisätään vaikka sitä kevyttä arkiliikuntaa ja kartoitellaan, että onko mitään vaivoja ja vastaavia, että jos ammattilainen tekee ohjelman, niin se, ettei ainakaan pahenneta sitä kehon olotilaa, niin se on jo semmoinen ensimmäinen. Ja sitten tosiaan vaikka se aloitellaan sillä kävelyllä, vaikka se 3-15 minuutin lenkkiä viikkoon, ja sitten mennään sillä vaikka ensimmäinen kuukausi, ja sitten siinä pikkuhiljaa vaikka valmentajan kanssa voi jutella, että miten tuo ravintopuoli, että tukeeko sitä liikuntaa, niin ei tehdä siinäkään semmoista täyskäännöstä, vaan se, että niin kun tiedostetaan, että mitä minä syön nyt, vaikka ravitsemuspäiväkirjan myötä, ja sitten niin pieniä, että varmistetaan proteiinin saanti, niin voidaan lisätä proteiinia, ja edelleenkin siinä niin ne kävelyt ja ne rullaa, ja nämä niin kehittää se kävely ja näin, niin peruskuntoa, ja sitten siihen tulee ravintoa pikkuhiljaa oheen, siinä kuukaudet vierii, sitten siihen voidaan ottaa niin kuntosalia kylkeä, vaikka se yksi kuntosali viikko on jo kova juttu, kun ajatellaan vaikka, että jos on ollut täysin passiivinen henkilö, niin kuntosali ihan siitä näkökulmasta, että saadaan semmoista niin kuin liikkuvuutta lihaksia kehoon ja saadaan vaikka selässä paremmin aineenvaihdunta toimimaan sitä myötä. Niin se on semmoinen tosi järkevä. Ja siinä kun on se salitreeni mukana, niin sitten siinä on hyvä vaikka semmoinen ensimmäinen 3 kuukautta vetää tällä reseptillä läpi ja kuulostella sitä, että miten kokonaispalautuminen, sitten miten tuo lepopuoli, onko uni tasasta. Tässä voi olla myös semmoinen, että monestikin jos on jäänyt vaikka liikuntavähille ja on ressiä ja muuta, niin uni voipi olla katkonaista, ja kun uni on katkonaista, niin se kertoo, että muilla elämän osa-alueilla voi olla järkkymistä, ja ei sitä myöten palaudutakaan siinä unen aikana, niin se, että saadaan myös sitä unta kuntoon, koska kun on semmoinen olo päivän jälkeen, että uni tulee, niin silloin sen merkki myös, että hyvin todennäköisesti se uni on tasasta ja palauttaa. Niin tätä seuraillaan siinä kuukausien aikana, ja sitten siinä on muutama juttu, ja sitten sitä voidaan ruveta siinä seuraavina kuukausina niin vielä vähän lisäämään hallitusti sitä kuormitusta, ja tässä toki on aina sen, se valmentaja hyvä semmoinen, että jos vähänkin tuntuu, että ei ole sitä tietämystä itsellä, niin valmentaja tekee ohjelmat ja sinä saat ne ja sitten sä toteutat. Niin tää on semmoinen selkeä ja saat äänen kuuluvia siinä, kun valmentajalle annat palautetta ja valmentaja antaa puolestaan sulle sitä palautetta, niin teillä on semmoinen luottamuksellinen suhde siinä, että vuorovaikutus, että homma etenee. Niin tää on todella tärkeää. Eli tässä alkaa olla semmoisia elementtejä, että kuinka päästään siitä alun romahduksesta yli. Eli siinä voidaan sanoa tosiaan se, että monesti niin lähdetään muuttamaan elämää liian innokkaasti, että se kaatuu siihen. Ja sitten jos on vaikka perhe-elämää tai vauhtia töissä, niin semmoinen, kun valmentaja huomioi sen, että nyt menee vaikka viikkotöissä lujaa, niin voidaan keventää sitä reeniä ja sitten voidaan ottaa semmoinen vaikka palauttava viikko. Tämmöisiä lepoviikkoja on hyvä olla semmoinen, sanotaan näin, 4 tai 5 viikon välein on semmoinen lepoviikko. Eli siinä ihan puotetaan sarjapainoja liikkeestä kuntosalilla niin -50 ja vaikka sarjojakin se puolet vähempi. Toisinaan voi olla jopa, että ei käydä salilla ollenkaan, ihan vaan tehdään kevyttä aerobista. Tässä kun yksilöitä ollaan, niin on eroja. Mutta näillä elementeillä saadaan semmoista jouhevuutta ja sitä, että
ei vaan reenata vaikka esimerkkinä voimannostoa niin 5 kertaa viikkoon ja revitään niin, että hampaat tippuu, vaan se, että ja ei palaudu ja reenit on semmoisia yli 2 tuntia ja muuta, vaan se, että sulla on semmoinen hallittu rytmi, osaat keventää, välillä vähempi on enemmän, eli monella on semmoinen, että kun ei uskalleta niin kuin keventää, niin sitten niin kuin menee yli se treenaaminen. Kun puolestaan uskallettaisiin keventää, niin voi olla, että niin kuin paino lähtee laskuun, toivottua rasvanpolttoa, sitten lihasten palautuminen mahdollistuu, niin tämä on semmoinen, tätä ei voi niin kuin määrätä ihmisille, että välillä se täytyy niin kuin ihmisten niin kuin itse kokea ja tunnustella, että missä menee se, niin kuin se raja. Sillä tavalla, että monesti sanotaankin, että ihmisen on käytävä niin kuin sillä suhdanteen pohjalla ja lähettävä sitten niin kuin ylöspäin. Niin tämä niin kuin kehityksen kaarikaan ei ole semmoinen, niin kuin, että aina on sitä nousukiitoa, vaan sinne tulee myös niitä, niin kuin niitä inhimillisiä droppeja ja ei lannistuta niihin. Toki se on ihan ymmärrettävää, että se mielialakin sitten niin sahaa ja välillä on sille, että ei vitsi, että ei tämä etene, mutta onpa se kuntoilu, hyvinvointi, muut elämän osa-alueet, niin ihan samalla tavalla niissäkin niitä fiiliksiä koetaan. Niin se, että on armollinen itselleen, että esimerkiksi tämmöinen niin kuin painon eläminen siinä vaikka omassa kuntoiluprojektissa, niin voi olla 1 viikko, että se ei niin kuin muutu ollenkaan. Ja sitten kun maltetaan sen ohi, niin sitten se lähtee tosi räväkästi laskuun. Tai sitten jos on tavoite, että rakennat uutta lihasta, niin se lähtee niin kuin räväkästi nousuun. Mutta sitten jos tavallaan ei malteta, että muutetaankin sitä niin kuin sormia napsauttamalla näitä niin kuin metodeita ja reenipuolta ja ravintopuolta, niin siinä voi olla mahdollista se, että sitten se juttu sakkaa, homma sakkaa ja keho menee jummiin ja näin. Eli tämmöisiä. Ja toki sitten niin palautumista vähän sivusin tuossa, että sitä kannattaa seurata. Ja semmoisina elementteinä voisi sanoa niin kuin palautumisesta, että kun eletään arkea, niin kehon toiminta ihan aineenvaihdunta, miten keho toimii. Sitten se, että jos tulee kylmämisreaktioita tai vastaavia, niin puistatuksia ja muita semmoista sumusta olotilaa vaikka painonpudotuksessa, se on yleensä merkki siitä, että keho on vähän niin kuin kääntynyt semmoisen säästömoodiin, eli sit voi olla, että täytyy semmoista vähän niin kuin hiilihydraatti, eli ravintopiikkiä antaa vähän itselleen silleen, että nostaa vähän päivittäisiä kaloreita, niin se tavallaan tasapainottuu sitten. Eli semmoinen, ja sitten ihan jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin ylikuormituksen merkkejä, että mistä kannattaa olla tietoinen, niin hien eritys, jos loppuu kokonaan, sekin on ihan mahdollista, niin se on semmoinen niin kuin liiallisen kuormituksen merkki, eli keho on vetänyt itsensä sitten niin kuin semmoisen suojareaktion päälle, niin tuo hien erityksen loppuminen, sitten pilun väristykset ja tämmöiset, ja sitten ihan tämmöinen aivosumun keskittymishäiriöt. Ja silloin niin kuin hyvä vaikka niin kuin valmentajan oikeastaan hiasta, että hei, että nyt niin kuin on tämmöinen, tai sitten jos uni ei pääse unneen illalla tai heräilee yöllä, niin tietää, että nyt niin kuin on mennyt yli, mutta se ei ole maailman loppu. Että silloin vaan niin kuin tiedostetaan tilanne ja löysetään sitä tekemistä, jätetään vaikka salit niin kuin pikkuseksi aikaa, semmoinen 2-3 päivää voi olla aika hyvä, niin tauolle. Ja sitten se siitä pikkuhiljaa palaa niin kuin se oma vointi kuntoon. Ja näillä stepeillä niin
pääsee niin kuin hyvin alkuun. Eli ihan jos ajatellaan kiteytetysti, niin maltillinen muutos ihan vähän kerrallaan. Kun ajatellaan, että ihminen sisäistää uusia rutiineja, tapoja, niin 2 kuukaudessa, niin se, että ei oteta semmoista ylilatausta niihin, että tehdään älytön muutos kerralla, vaan se, että tehdään pieniä muutoksia pitkällä aikavälillä, sieltä rakentuu se kestävä muutos. Niin tämmöiset. Ja näillä mietteillä mennään tässä hetkessä ja kiitos kun katsoit jakson ja käy tutustumassa nettisivuihini harjuenergy.fi ja YouTubesta löydät Harju Energy. Ja mielelläni kuulen palautetta jaksosta ja anna myös arvostelu täällä Spotifyssa ja vaikka YouTubessakin. Ja palaillaan seuraavan jakson parissa. Kiitos ja moro!